Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa. Ja tähän me jäätiin nyt sitten viimeksi kattelee, mistä päin ne tyypit tulee. Mä joudun hetken juokseen tänne takaisin. Mä olin jossain tuo kellarissa, kun tää lähti käyntiin. Mutta mä näin noissa ikkunoissa oli pari tyyppiä. Mutta ne lähti sitten juokseen sitä muualle. Että ne varmaan tulee sitten vastaan tuolta jostakin. Ja mulla oli jotain uutta kampetta tässä näin, mutta käydään noin läpi sitten, kun tässä on vähän tilanne rauhoittunut. Meillä on nyt varmasti tulossa ne tyypit, niin... Ja missä kohtaa tämä homma triggeröityy? Aha! Mistä helvetissä sä mut näet? Pakkia. The loser! Hey kid, stop this shit and put your weapons down. You're outnumbered and outgunned. You got one shot here. All right, don't say we didn't give you a chance. Saakeli soiko. Siin sulla vitsi, että osu hyvin. Osu ihan sairaan hyvin. Ota se. Okei, se ei osunut ehkä ihan niin hyvin. Mitä? Hetkone! Saakeli, mä en muistanut enää mitä piti painaa. Pelannut Red Dead Redemptionin viimeksi, niin kontrollit meni heti hukkaan. Okei, se nuoli ei osunut ihan niin nätisti kuin toinen. Hitto, se napsahti kyllä. Hienosti keskelle ottaa. Nyt mä ehkä otan ton käsiaseen tästä. Vihdoinkin mä opin, että täällä on tämmönenkin valikko, mistä pystyy vaihtaa tällain nopeasti aseita. Eihän siinä kauaa mennykkään, kun mä sen älysin. Oliks niitä vaan oikeasti kaksi? Kuitenkin taas mieli katsella ympärille, niin kyselin tuossa jossain jaksossa, että millaisia te katselijat olette noin niinku pelaajina. Sieltä tuli niin molempia, että on semmoinen kärsivällinen luuttaaja ja sitten on näitä malttamattomia läpijuoksijoita. Yksi kehtas väittää, vaikka tiedän, että hän on malttamaton läpijuoksija, että kattelis perusteellisesti kaikki. Terveiset intrulle sinne. Mutta siitä on monenlaisia pelityylejä. Kai sekin rikkaus on. Paitsi sitten kun joutuu itse kattelemaan sitä, kun jotkut vaan läpi juoksee, niin hitto, että menee hermo. Mä oon taas sellainen katselija sitten. Että millaisia katselijoita te ootte? Tykkäättekö te kattella, kun joku luuttailee, vai tykkäättekö, että se juoksee ne läpi? Kysymyksiä riittää, jos jonkinlaisia. Eikä täällä mitään ollut sitten. Mäkin väitän olevani kova luuttaaja, mutta mä oon niin saakeli sokee välillä, että mä saatan juosta ihan vierestä itemistä ohja. Olla vaan sillä, että joo, kaikki löytyy. Sitten mä oon välillä vainoharhainen. Heti kun näkee joku pienenkin kiilon, niin sinne vaan, ja siinä ei ollut mitään luuttia. Vedäs tosta yksi kultapakkaus. Aha, mä saan pomminkin, hyvä. Koska nyt tuntuu, että mä joudun koko ajan taistelemaan näitä ihmisiä vastaan, niin noi pommit on kyllä ihan hyvin. Onko rämpytä? Rämpytä. Let's go! Saatana! Relax! Keeping you alive here! There you go. Aha. Pitää hengissä ja kuristaa tajun pois.
How are you feeling? Super. Here. You should eat. I know you're hungry. You've been out for quite some time. What is it? It's deer. With some human helping on the side? No. No, I promise. It's just the deer meat. You're a fucking animal. It's awfully quick to judgment. Considering you and your friend killed how many men? They didn't give us a choice. And you think we have a choice? Is that it? You kill to survive. And so do we. We have to take care of our own, by any means necessary. So now what? You gonna chop me up into tiny pieces? I'd rather not. Please tell me your name. You're so full of shit. On the contrary, I've been quite honest with you. Now I think it's your turn. It's the only way I'm gonna be able to convince the others. Convince them of what? That you can come around. You have heart. You're loyal. And you're special. Oh. Girl, you are making it very difficult to keep you alive. What am I supposed to tell the others now? Ellie. What? Tell them that Ellie is the little girl that broke your fucking finger. How did you put it? Tiny pieces. See you in the morning, Ellie. Voi hitto, olisi pitänyt katsoa ne kamppeet läpi, mitkä sillä Elleellä oli heti siinä. Mä nyt ajattelin, että olihan siinä rauhallinen tilanne, niin mä nyt unohdin sen sitten. Unohdin sen homman sitten, voi perse. Pelataankohan me enää Elleellä? Nyt jotenkin vähän jää harmittaa. Mietin, että jos mä menisin hetkeksi takaisin, otetaan pieni flashback tähän. Mä kelaan takaisin ja jatketaan tästä sitten, kun me ollaan käyty ne kamppeet läpi. I should have given this to you when I had the chance. I'm trying to make you proud. I should try to fix this.
I was so stupid. I should have said something different to you. I miss you. No niin, sellaiset muistelut oli Ellillä siellä. Oli äitiltä kirje, että oli myös valokuva Joelista ja Sarah, kun se tyttären nimi nyt oli. Hetkinen, mä en saa aseita nyt tässä kohtaa näkyviin, oikeastaan mitään. Mä sais nikkaruntin valikkoa. Nyt se oli niitä vitsikirjoja, nyt ei ollut ehkä niin tärkeitä ja oliko se jotain muuta. Sitten se oli joku se riipus, mä en oikein tiennyt kenen riipus se nyt oli. Se nimi ei sanonut mulle yhtään mitä. Se ketä Ellie siinä kaipaili. No, eikö siinä. Lähetään Joelilla eteenpäin ja Joel on nyt vähän heikossa kunnossa. Olisi kivempi, jos oltaisiin 100% kunnossa, mutta näyttäisi jotenkin puolikuntoiselta. Kun olisi puolessa kunnossa. Niin, no se lähti kuule karkuun, ettei ne tyypit löydä sinua. Okei, no nyt mä saisin tehtyä vähän kaikki tuosta heti kuntopakkaus. Mä en saa. Mitäs täällä oli? Hetkinen, 70. Tähän puukkomestariin mä nyt haluan säästää, niin mä en ota nyt tätä aseen heiluttaa. Tuo on niin lähellä. Lähellä tuo puukkomestarin homma tossa. Sitten katsotaan, oliko meillä kaikki aseet ladattuna. Käydään yksitellen läpi. Katsotaan samalla ympärillemme. Taas tähän tilanteeseen vaikka tää haulikko. Jos täältä joku meinaa tulla sisätiloissa vastaan, niin voidaan losauttaa heti päin näköä. Mennäänkö me nyt samoin polkuun tosiaan kun Elliekin meni. Jos mulla kerran jäi siellä jotain luuttia. Luuttia matkan varrelle. Kun Ellieellä mentiin aika nopeita tahtia siinä näissä, niin voidaan mennä täältä, kun Ellie meni tosta autotallin kautta. Onko täällä vielä porukkaa? Täällä oli mennä ihan saakelisti sakki. Sakki silloin, kun Ellie lähti karkuun. Nyt on kyllä sitten sellainen lääni tutkittavana. Tutkittavana, että pitäisikö muuttaa ihan hetki. Tää oli se autotalli. Onks niin? Pistetään auki, että tuulettu. Niin, pitäisikö muuttaa ihan hetki, että mä skannailen tän läpi rauhassa, niin palataan siinä kohtaa, kun mä olen tän käynyt läpi, tai kun meinaa ruveta tapahtuu mahdollisesti jotain. Ellie! Aha, heti tää rupes huutaan. Heti rupes huutelemaan. Uskaltaako tässä pistää tätä hetkeksi paussille nauhoitusta? Tää on kyllä niin monta taloa, että joo, no mä katselen näitä vähän läpi tässä. Hetkonen! Noniin!
Saakeli. Se kävi lähellä. Mutta taas toi. Toi noe. Oi saatana. Hitto. Pakko niin tota hiila. Noe. Se kävi nopeasti se hiili. Näytäpä vielä se naamas. Tehän nimenomaan ette saa minua. Se on yksi vielä tossa. Se varmaan lähenee koko ajan joku. Come on. Tähän nää tulis. Mikä mä uskoa mennä? Edelleen päälle, että se yksi olisi kyllä tuolla. Miten nyt menitte? Pääsis mä juoksemaan tonne autolle. En käytä kuuntelutilaa, tää on paljon mielenkiintoisempaa ilman sitä. Tarvii varmaan vaihtaa asetta. Tiedän, että yksi on ainakin siellä. No missä? Vitsi kuumottava skene oikeesti, kun ihan tästä hiljasta lumisade vähän ujaltaa. Ja tietää, että täällä on nyt tyyppi jossakin. Vaihto varmasti paikkaa. Se on perijälki. Mihin hittoon se nyt meni? Tuu esiin, saakeli. Näikö sult mitä? Aha. Hetkonen, osuiks mä johki? Sitä kun vaihto ne verijäljet täällä on. No nyt kuulostaa siltä, että täällä on joku tuskissa. Hittolainen. Entä auton takana ketään? Onks sä yksin siellä? No mihin sekin nyt jo meni? Miten nää nyt on näin nopeita? Saakeli soikko. Toi on eri tyyppi. Ha? Saakeli tatilla ohjaaminen. Oliko siinä jotain poimittavaa? Hyvin menee toistaiseksi, tossa olisi kirves. Oi saatan. Jääkö sut mitä? Jääkö keltää mitä siltä jää nuoli? Vaihdan nyt paikkaa. Vähän paikkaa, kun ehkä ne olis tullut tohon sitten, kun ne kuuli, että täällä joku riahu. Täältä ei pääse mihinkään. Okei, ei ketään herranen aika, mikä läjä verta siinä. Tuolla. Asutan ton kirveen nyt tosta kuitenkin. Pääsis mäkin hyppään niinku tästä yli. En kyllä lähde hyppäämään, kun ei tiedä mihinkä mä päädyn siinä. Tossa on yksi tyyppi. Lähdäksä tulee justi se tänne.
Niin se oli kolmio sitten piti painaa, niin saan otettu otteeseensa. Hyp! Ei saatana, joku näki mut. Mä lähden tänne päin. Pääsinkö mä edes täältä? No, me, ei kun sinunkin piikki, vaan me pääsis sitten. Voinko mä mennä yli tästä? Ei ole voimia nyt semmosen. Saakeli. Nothing. Losing a man. Haha. Asia. Ja sain vielä nuolan takaisin. Nice. Laitetaan sitten taas tuo pistooli. Mitäs tää nyt meni? Mistä tosta vaihto tota olkaa? Mut sitten kun mä pistän taas hiiren tai käden hiirellä, niin sitten mä en pysty tuota olkaa vaihtaakaan mitenkään kauhean helposti ainakaan. Mä yleensä tykkään käyttää sitä hiirtä tuohon tähtäämiseen tuon tatin sijasta. Ei oo Joeli vielä huokassu helpotuksesta, kun täällä vielä joku on jossakin. Ei näy luuttia. Täälläkään kimalla mikään, mutta pääsis mä täältä. Pääsis vissiin täältäkin. Oi, saatana! Ei, mitä mä tätä painaa! Oi! Saakeli! Aha. No nyt jäi se talo luuttaamatta sitten. You wait here. Now. The girl. Is she alive? What girl? I don't know no girl. Fuck! Focus right here. Right here. I'll pop your goddamn knee off. The girl. She's alive. She's David's newest pet. Where? In the town. Now you're gonna mark it on the map. And it better be the same exact spot your buddy points to. Mark it. It's right there. You can verify it. Go ask him. Go on. I tell you, I ain't lying. I ain't. Fuck you, man. He told you what you wanted. I ain't telling you shit. That's all right. I believe him. No, wait! Wakey, wakey. Come on. Let's go! Stop! I warned you. I'm infected! Really? So are you. Right there. Roll up my sleeve. Look at it! I'll play along. What'd you say? Everything happens for a reason, right?
What the hell is that? She would have turned by now. It can't be real. Looks pretty fucking real to me. No, sitten taas mennään. Pelkkä puukko mukana. Taas stiletti. Whoa. Hei, kato, mä pääsen tänne. I need a gun. Joo, jotain mä tarviin. Saakeli, kun kaverilla on pyssy, niin kyllä mäkin tarvisin. Mistä sä nyt löydän sellaisen? Onko jätetty lojuun tänne mihkä? Ei saatana. Tossa pullo. Kyllä se on kuulkaa niin päin, että mä tapan teidät. Mä heitän täällä pullolla päin pläsiin. Päin pläsiin ja puukotan saakeli ja otan pyssy. Okei. Katsotaan, tuu nyt tänne. No voi vittu! Ei mene heitin ohi, saatana. Uusi ase. Tuleekohan tänne lisää? Luulis nyt, että tulee kattoo. Kauhee meteli oli. Hetkinen, tuliko joku? Tule. Oh god. Ota panokset. Ai saakeli! Okei, paskapaikka. Ai! Satana, irti! Ei teko kaks! Nyt ei oo mitään heitettävää, ehkä pakko vetästä. Ota panokset. Ha? Eikö jäänyt mukaan panoksia? Jäi. Nyt rupes löytyy ihan kivasti. Oliks mä tässä kaupassa jo? Oli. Davidi tulee jostain kohta ihan nurkan takaa. Tuolla on valoja. En tiedä, halus mä mennä sinne. En tiedä oikein mihinkä päin mun pitäis mennä. Nyt on kyllä taas niin kujalla. Kujalla kun ollaan vaan voi. Uskallanko mä jäädä tähän? Mä haluan katsoa, olis mulla jotain... Ei mulla ole mitään valikkoakaan. Ei mitään valikkoakaan nyt, kun niin vähän varusteitakin. En mä mitään vihjeitä tarvi. En mä vielä kattonut ympärilleni edes paljon. Varmaan tonne päin, mutta mä haluan katsoa, olisiko täällä mitään. Vähän tuntuu kyllä siltä, että ei täällä ole. Mennään tänne päin. Kauhee myräkkä kyllä. Kuola on ainakin. Vittu kun ei oo mitään viskottavaa nyt. Pääsen selkään, niin se olis hyvä. Ellei ei osaa välttämättä hiljaisesti ottaa tota noita stelttihommia. Et kun olisiko tossa ollut joku heiteltävä. Sieltä just tulee. Ja tuo tullut lisää. Tässä on heitetty tälläänkin.
Noi, se meni kivasti. Eikö jäänyt panoksi? No hitto. Tää kyllä näyttää alueelta, missä voisi olla riipus tai jotain. Vaan ei ole. Lisää heiteltävää, nais. Mä oon kyllä käteviä nyt, kun vähän osaa käyttääkin niitä hyödyksi. Se aseen nyt kuitenkin... Ui, saakeli. Tuleeks tää se automaatti heitto? Näppä, ei mun välttämättä tarvi heittää edes. Väh. Se oli kyllä ihan siinä, ettei se kerennyt näkee meitä heti siitä. Vitsi mä tykkään, tää kohta on kyllä hyvä. Tykkään jotakin, ainakin tässä pelissä näistä hiiviskelyistä. En mä sitä tiedä, jos saa hitmaneissa, niin ne on vähän erilaisia kuitenkin. Siinä pitää kaikki kikat tietää ja näin. Tässä on vähän enemmän sellaista vapautta ja ei niin, miten sen sanoisi, ehkä suunniteltuja ne tapot. No. Nyt jäi panoksi. Eiks tuo ollut jotain pulloa? Muistaaks mä nyt oikein tossa? Todellakin otetaan mukaan. Tää on kyllä. Ei taatte vihjeitä, älä viitti peli. Käykö nopeasti kattoo kiilteleekö täällä mikään? Ei näytä siltä, että siellä olisi mitään. Mikään suuntaan mun pitäis mennä? Onks tuolla? Tuolla on joku... I'm saying we could have a real situation here. We already have a situation. We're gonna take care of it. Stay focused. Find her. You never find me, assholes. Tulkaa tänne päin. Mä odotan. Yks saattaa kyllä lähteä tuolta tulee selkäänkin. Se ellei kattoo sellaan jännästi. Vetä sen sutsiin. No. Aha. Oh, pirun nopea häijy. Vittu ohi meni. Hei. Vittu, mulla on vähän elämää. Tosi vähän elämää. Eikä kuntopakkauksesta tietoakaan. Se olisi pullo. Tuutte sitä tänne. Ajatte sitä nimenomaan sinne. Te katsotte, että tollasia nössöjä on. Tulkaa hakee mut. Hittolainen. Tää saattaa päättyä nyt huonosti. Voi tulla kahdesta eri suunnasta. Mä en voi kyllä yhtään varmaan osumaa ottaa tässä. Mihin vittuun te menitte? Täältä ei pääseekö täältä? Hei, täällä on tämmönen reikä. Missä te ootte? Voisin käyttää sitä kuuntelutilaa. Nyt meinaa kuumottaa aika huolella. Hittoon te menitte ihan oikeesti. Teitä oli ainakin kaksi täällä.
Ei hitto mitä paskaa. Kuulin jonkun. Lähtikö ne meneen tästä? Ei ilmeisesti ole tässä tilassa enää ollenkaan. Miksi ne lähtis meneen täältä? Kiva nyt tuonne aukealle mennä sitten. Kuulen jonkun. On paikallista, missä se on. Uskallanko mä mennä? Pakko se uskalta. Ja toi ei varmaan aukee kyllä. Nyt on aukealla, nyt on aukealla, en tykkää. Duda. Satana. En kato vihjeitä nyt. Mä en nähnyt, että kuka mut näkee. Oliks tuolla joku? Tuolla niinku. Ja mun mielestä joku on. No, pääsäks mä täältä? En ota vihjeitä. En koe tarvitsevani. Mä käyn vähän täällä pyörähtämässä. Uhkarohkealla tuulella. Ei täällä. Tää lähti karkkuun. Oikeesti lähti karkkuun. Ihme sakki. Nyt kuuluu jonkun ääni. Tuo edessä on kyllä yksi. Where are they? Tossa noin. Edessä. Mä katon vähän ympärillä, ettei nyt muita olisi. Jossain tossa se on. Olisiko mä heitetty sitä pullolla? Se ei näe muu tästä vielä. Tiedän, mihin se meni se pika semmonen pulloheitto juttu. Joku mut taas näki. Niinpä. Mihin meni? Mihin sä menit? Hitto taas. Mäpä nyt näkee hyvin. Siellä. Hitto kun mulla ei oo mitään pulloa. Tosi täällä ei oo ketään muita. Meillä on tällainen kierto. Kiertoliike tehdä. Ja sä olet siinä. Ympyrä. Nyt mä sut saa. Saatana! Noin. Ei pienintäkään ongelma. Huhhuh, mitä hiippailuu. Jääköhän tuolta mitä panoksia? Ei. Eiku jäi, no niin. Otetaan sinne mukaan. Okei, meidän suunta näyttäisi olla seuraavaksi tonne päin. Mutta sinne mennään sitten vasta seuraavalla kertaa. Tää rupee nyt venyy jo sen verran pitkäksi tää jakso. Jakso aikamoista hiippailuu. Nyt oli kyllä semmonen stelttijakso, että oli meikän mieleen. Ilmeisesti jatkuu seuraavalla kertaa. Näistä myrskyisistä tunnelmista. Mutta nyt meikä kiittää seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys ja kommenttia. Ja muistakaa liittyä myös Discordiin. Ja me nähdään sitten seuraavalla kertaa, joten se on moro.